Mutta älä väkisin vedä sitä sinne ihan tuolla. Sitten mennään tänne pimeeseen. Ja sit kun samaa viikolla. Tai siis kun menee tuonne sisään, sit oikein ei. Siitäkin tuli sylihuoli. Ota remmu. Ei se haluksi syli. Oikein kuitenkin. Joo. Otanko minä sen? Vai? Tuossa vaikka tuossa muuta. Niin ei se ole kauhean reilua, vaan että sen kun nukut sitten. Sitä on hyvä tunnella. Kyllä se sitten totti niin kuin ilmeisesti, kun ei mahu enää sänkyyn, niin se on sitten. Itse asiassa on varmaan, että jos se vaihtaisi sohvaksi. Eikö se sitten ei kyllä vaikka suuntaan? Meillä on 5 vuotta. Se on oppinut mitään uudestaan. Kyllä se nytkin, kun sä pistät se avasi, niin se pari minuuttia. Se olisi että nyt on varmaan nukassa sitä hiipiä paikassa. Vaan se kun ottaisi levyn pois sitä sohvan päästä, niin alkoi pääsisi kyllä. Niin, ei se hirveästi jää. Aika tyytyy kohtaan. Leikkiä se piti siellä relu. Erittäin alkuisia. Kyllä se huomaa, että se on pentyvää, että sit kun se menee överiksi on touhu, että se on liian väsynyt, niin sitten se on älyttömäksi se leikkiä. Se pitää vaikka rauhoittua. Se piti vielä soittaa siskolle, niin alkoi se häkkii, että siellä se nukkuu. Niin haikariksi se touhessa. Sitten olisi vielä ne laulit. Ja pysähdy. Kiitos. Se tippapi sinne.
Niin itse kirjoin nyt. Mutta onhan siinä nyt ihan muista, kun se menee. Päivää. Hirvi. Okei, eli tää luonnetesti pöytäkirja. Sitten tää Pikun toimintakyky, eli erikoiskokeet oli toi kelkka ja pimeä huone. Joo. Niin se on +1 kohtuullinen. Se kelkan se selvitti tosi hienosti, mutta tuolla pimeässä huoneessa tuli vähän empimistä ja jouduttiin auttamaan, eli se jäi sitten kohtuulliseen. Terävyys, erikoiskoe on toi seinä, eli miten se siinä puolustaa itseään, niin se on +3, kohtuullinen ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua, eli kyllä se siellä kovasti yritti jotain sanoa ja sitten hyökkäyksellä kun mä lopetin, niin sen jälkeen siihen pääsee koskemaan, että siinä ei ole mitään jäljelle jääviä hyökkäyshaluja. Puolustushalu, eli miten se puolustaa sinua, niin on myös +3, kohtuullinen hillitty. Taisteluhalu, eli erikoiskoe on toi leikkiminen ja sitten tietysti taisteleminen tässä koko testin aikana. Niin se ei ole varsinaista taistelemista se meidän leikkiminen, niin kuin huomasit, niin se on vaan -1, eli pieni. Hermorakenne, miten se tässä testiaikana kuormittuu, niin se on +1, hieman rauhaton, kyllä se vähän kuormittuu. Temperamentti, niin Pikku on +3 vilkas, eli se on oikea-aikaisesti näissä hommissa mukana, huomaa asiat oikea-aikaisesti. No niin, älä nyt esitä mitään muuta. Kovuus, eli miten se muistaa nuo ikävät asiat, tässä testin aikana aiheutetaan, niin on +1, hieman pehmeä. Ja luoksepäästävyys, niin huolimatta kaikesta, niin se on +3, hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin. Eli ei siinä niin kuin sinänsä mitään ollut, se, että se tuossa sun kainalossa jotain vähän säksätti, niin sitä nyt ei tässä kohti sen kummemmin huomioitu. Laukauspelottomuus, eli toi ampuminen, niin se on laukausvarma. Siinä ei ollut mitään huomauttamista. Tuloksena on tänään pluspisteitä 154 ja sitten miinuksia tuli tuosta taisteluhalusta 10, niin jää 144 pistettä. Tuossa on toi sukuta. Eihän sulla mitään